niskavuori on jälleen vaarassa. Kaikki, mihin olemme uskoneet, miten rakentaneet, on vaakalaudalla. Hän lausuu oikein. Meillä ei ole enää hetkiäkään hukattavana. Meidän on välittömästi ryhdyttävä toimiin, jolla voimme jälleen pelastaa meille niin rakkaan niskavuoren. Ja siksi meidän on nyt toimittava yksissä miehin. Ja naisin. Ehtoota vaan Highlander. Istuu tänne vaan, sillä kukapa nyt diskuteeraisi politiikkaa paremmin kuin niskavuoren vanha emäntä. Minä olen jo vanha ja ulkopuolella maailman. Silti nämä korvat edelleen kuulevat ja silmät kirkkaana näkevät. Kuunnelkaamme siis toinen toistamme, jotta voimme parhaiten aavistaa, ken meistä on kaikkein sopivin valtiopäivillä niskavuorta. Ja kaikkia muita. Ja kaikkia muita edustamaan. Mitä sanoo Pehtoori? Voimassa olen minä aina luottanut Suomen vahvoihin virtoihin. Minä ryhtyisin vitkastelematta suitsimaan koskemme tuottamaan meille voimaa, joka kerrassaan vastaa vain niskavuoren emännän mahtia. Voi teittiä, Pehtoori. Mitä arvelee Akusti? No minä olen vain yksinkertainen talonpoika. Ja olen aina luottanut siihen, mitä voin omilla käsilläni tunnustella. Minä olen koko elämäni soita raivaten luonut hyvinvointia niskavuorella. Ja maa selässäni olen oppinut ymmärtämään suota ja suo minua. Turve. Turve. Se on maamme uinuva aarre. On turpeen noston aika. Mitä aprikoi Juhani? Minä, joka valtiopäivämiehenäkin olen istunut. Ja jonka sielua on aina puhutellut sivistys ja viisaus. Olen omin korvin saanut kuulla atomin ihmeistä. Että tuossa aineen pienimmässä osasessa on niin ällistyttävä voima, että sen halkaisemalla voi tuikkumme tuikkia 100 vuotta koskaan väsymättä. Niin se on, pojat! Että on olemassa niin ihmeellisen viisaita ihmisiä, että he voivat tuon pikkiriikkisen rengin laittaa meidän palvelukseemme ikuisesti. Kuvitelkaas, veljet, mikä muutos! No mutta, mitä tähän sanoo niskavuoren vanhaemäntä itse? Olen kuunnellut sanojanne. Jokin sydämessäni kuitenkin kuiskaa minulle, että me kierrämme pimeässä kehää. Vailla selkeyttä tulevasta. Kun aamu varhalla akkunastani kurkistelen, en näe mitään ratkaisua. Näen vain nousevan auringon, joka säteillään lämmittää vanhat kasvoni. Suljen silmäni ja kuuntelen, miten tuuli nurkkia tuivertaa. Voi kunpa saisimme jonkin vihjeen kunne kulkea. Kumpa tietäisi, mikä pelastaa niskavuoren. Olen niin neuvoton.